Hei vaan kaikki. Tein Ikean lakhyllystä tollasen pikkusen muninta koppero häkkyrän. Teillä on lakhyllyjä, niin ettekä niitä tarvi, niin meillä on niille uudiskäyttöä. Tää vähän varjostaa vielä, laskee noita alemmas noita. Kyllä siitä varmaan ihan, kyllä ne sinne munii. Miksi monet ihmiset pitää ne silmänsä kiinni tässä maailman tilanteessa? Ja se silmien pitäminen kiinni, kun se mahdollistaa tämän kaiken paskuuden. No sehän on pääasiassa ihan niin kuin oman mielenterveyden suojelemista. Jos alkaisi vähän katsomaan, että mitäs täällä tapahtuu oikein. Sitten seuraisi aikamoinen mielenterveyskriisi useimmille ihmisille. Ja sitten kun se on vielä sellainen juttu, kun seuraa niitä ihmisiä vähän, jotka on sinänsä avanneet silmiään ja katsoo tilannetta, niin heitä johdetaan myöskin harhaan kaikenlaisilla valtavilla psykologisilla operaatioilla. Heidät saadaan vakuuttuneeksi kaikista asioista, jotka ei ole nyt ihan niin vakuuttavia tai jotka on turhanpäiväisiä. Koska ihmiset pyrkii varmuuteen. Meidän vasen aivolohko meidät sinne koittaa koko ajan tunkea. Mitään varmuutta ei ole, eikä tule. Kuten olen ennenkin sanonut. Mutta jos useimmat ihmiset, jos ne katsoo, että hei, länsimaat näyttääkin nykyään olevan niin kuin niiden voimien hallinnassa, joita me olemme ennen niin kuin mieltäneet, no vaikkapa Neuvostoliiton aikana, niin Neuvostoliitto oli Neuvostoliitto. Sosialistinen kommunismiin pyrkivä valtio. Niin nyt käytännössä koko niin kuin länsimaat on sitä. Ja Venäjä on jollain tapaa sen vastavoima. Näin väitä, etteikö Venäjällä ole kaikenlaisia ongelmia, varmaankin. Ehkä hallinto on korruptoitunutta ja muuta, mutta mä luulen, että se on, tai siis ainakin jos mitään Putinin puheita on, jos niille mitään niin kuin totuuspohjaa tai antaa sen arvon, niin siinä ei ole mitään niin kuin perää. Niin hän sanoo suoraan, että niin kuin länsimaissa tapahtuva kulttuurivallankumous, niin he ovat sen Venäjällä Neuvostoliitossa jo käyneet läpi, missä perhe hajotettiin niin päin pois. Nämä perinteiset yhteiskuntaa ylläpitävät arvot tuhottiin, uskonto ja niin päin pois. Niin se vaan mua todella paljon kiinnostaa, että hän niin sanoo. Ja täällä länsimaissa ajetaan näitä arvoja alas. Ja ihmisiä, jotka on vaikkapa kääntäneet takkinsa, kuten Russell Brand nyt viimeisenä, niin heitä sitten pyritään mustamaalaamaan ja maalittamaan raiskaajiksi ja muuksi sellaiseksi. Ja sitten osa porukasta on jo tuominnut niin kuin pelkkien syytösten perusteella. Mua on koitettu syyttää ja musta on levitetty juoruja, että mä olen niin kuin seksuaalisesti jollain lailla pahoinpidellyt naisia. Joten mä tiedän tavallaan, että kaikki jos tällaisia juttuja levitellään, niin ei ne oo kyllä sit ihan tehneet yhtään mitään. Russell Brand nyt käsittääkseni, ja hän sen itsekin myöntää, on valtavan seksuaaliaddikti ollut ja kaikkea tällaista, tai seksiaddikti. Ja
mitä hän on mietiskellyt. Sitten hän on löytänyt tietynlaisen henkistymisen ja sitä kautta päässyt vähän niin kuin, varmaankin uskon, että on päässyt puhtaille vesille monista asioista, perustanut perheen ja saanut lapsia ja puhuu näitä samoja asioita, niin kuin samoista asioista kuin minä ja monet muut tyypit, joita sensuroidaan ja vaiennetaan. Totta kai hänellä on niin paljon suurempi seuraajakunta, että sitten hänet on pakko vaientaa paljon tehokkaammin vielä. Hulluu. Heitä on hulluu. Mutta ei se niin kuin justiinsa tää, että miksi pidetään silmiä kiinni, niin sit kun alkaa aukaisee silmiä ja vaikka nyt niin kuin ihan tässä Suomen tasolla miettii virkamieskoneistoa, todennäköisesti jopa poliisijärjestelmää ja ymmärtää, että ne ihmiset on siellä niin kuin aipopestyjä ja antihumanisteja käytännössä. Tai ei ne ihmiset, jotka siellä toimii, ole niitä, mutta kun heidän kouluttavat tahot ovat uusmarksistien, woke-marksistien korruptoimia. Pitkä marssi läpi instituutioiden on hyvin tehokas vallankaappausmekanismi ollut. Ja sit kun sen ymmärtää, niin olos tulee vähän sellainen, että voi helvetti, onpa kaikki aika paskaa. Ja jos ei oo hemmetin niin kuin hyvä stressinhallintasysteemeissä ja muissa, niin sitten sitä sekoaa. Ihmiset ei halua seota. Niillä on muutakin tekemistä. Pähkinähakit ovat käyneet hillumaan. No, tällaisia ajatuksia tänään. Ei muuta kuin lakkihyllyjä meille roudaamaan, tai voimme hakea niitä. Heippa!